Marraskuun arki-ilta. Tänään Miikan studiolätinöissä aiheena on Keski-Suomen talvijuoksusarja, tunnettu myös testijuoksuna, Kuokkalan testijuoksuna. Ajattelin tehdä videon, koska mahdollisesti sitä ei enää järjestetä. Viime vuonna ei järjestetty, eikä nyt tulevana talvena. 10 vuotta sitä kerettiin järjestää, eli 2013 vuodesta. Ja viimeisin toistaiseksi järjestetty testijuoksu oli maaliskuussa 2023. Osallistuin siihen vielä, eli olin ilmeisesti ensimmäisessä ja viimeisessä. 10 vuoden ajan jaksoivat järjestää. Sitä ennen Jyväskylässä oli Vaajakoskella Vaajakosken testijuoksu. Siihen osallistuin monesti, mutta sitten 2013 tosiaan niin siirtyi tuohon se niin kuin JK järjestettäväksi ja harteille. Se oli ennen Vaajakosken kuohun järjestämä. Tässä tämmöistä tarinaa tällä testijuoksu- tai talvijuoksusarjalla, niin kuin viran nimi kulkee. Täältä nettisivuilta löytyy tieto, ei järjestetä kaudella 2023-2024. Ei ole vielä edes tullut tämän tulevan vuoden talven, eli 2024-2025. Tiedotetta tai tietoa, että ei järjestetä. Joo, eli tuossa näkyy Jyväskylän kaupunki ja Kuokkala, missä päin Jyväskylä se on. Kuokkalan sillan yli tullaan. Niin tämmöinen on se reitti, 5 kilometrin kierros. Pohjanlahden koulu oli se, minkä takaa se reitti on aina lähtenyt. Ja graniitti on taas Kuokkalan graniitti, niin täällä, niin siellä on pukukopit. Se on niin kuin pommisuoja käytännössä, niin siitä on sitten verrytelty tuohon koulun taakse. Tästä on lähdetty pitkään. Se vanha ensimmäinen reitti meni tästä. Sitten katson täällä seuraava uudempi. Oliko sitten vähän uudempi meni taas täältä näin samoihin kohtiin. Sitten kun siinä koulu se laajennettiin sitä Pohjanlammen koulua tähän, niin se siirtyi tähän. Sitten taas kolmannessa vaiheessa siirtyi reitti sillä tavalla, että se maali oli samassa kohti kuin ennen, mutta lähtö sitten 100 metriä. Tässä oli tämmöinen kenttä tähän. Tehtiin. Se on ollut siinä hiekkakenttä, mutta sitten sitä vähän paranneltiin, niin siirtyi sitten tänne. Tuossa vihreä pallukka, niin siitä oli lähtö. Näin oli jonkin aikaa ja sitten viimeisimmässä vaiheessa niin se oli samalta tieltä lähtö ja maali. Eli tässä oli vähän taempaa lähtö ja sitten maali oli vähän myöhemmin, kun oliko se sitten vähän vajaa vai yli 5 kilometriä yksi kierros. Mut tässä näkyy tää vähän eri vaiheet, mitä tällä kisareitillä on ollut. Eli testijuoksu tai talvijuoksusarjan reittiennätykset löytyy tätä nettisivuilta. Henri Mannisella on 31.12 miehissä vuodelta 2013. Olisiko jopa ensimmäinen testijuoksu ollut se? Ja Ulla Virtasella 21. marraskuusta. Silloin on varmaan aina hyvä keli, niin 36.54. Sitten taas lyhyemmillä, eli 5 kilometrin matkoilla on Samu Mikkosella virallinen ennätys 15.52 2015 huhtikuussa, eli silloinkin hyvä keli. Ja sitten naisissa Venla Saarella 18.16 taas marraskuussa ja 2018. Siinä on monennäköistä kilpailija sillä reitillä ollut. Tuon esille, että Nummelan Ari muun muassa juoksutti omia valmennettaviaan jossakin testimielessä samalla reitillä.
Stravasta löytyy, että Otto Kaari on pistellyt 15.23, 3.04. Emili Helanderi saattaa olla, olisi pistänyt vielä vähän kovempaa. En sitä tähän löytänyt. Ja sitten Stamina, TC Stamina on järjestänyt siinä niin omaa kuppia. Itse asiassa se uusin reitti, kun on näitä segmenttejä, mitä voi tehdä, niin sen nimi on Stamina Cup 5 kilometriä. No okei, ne juoksi sitä, mutta se on vähän omittu sitten heidän nimiin se reitti. Muita tämmöisiä, niin kuin tuossa äskeisellä videolla näkyy, niin ensimmäinen on Kirmaisun kierros. Kuokkalan kirmaisu järjestettiin samalla reitillä sitten huhtikuussa sen viimeisen, eli viidenneen talvijuoksusarjan jälkeen. Aika monena vuonna, en tähän katsonut, että kuinka monena, mutta siinä Kirmaisun kierros löytyy Stravasta. Se oli tosiaan se on se tavallaan se ensimmäinen reitti. Oma enkka siinä on 32.26. Ja se on itse asiassa nopein oma juoksema aika tuolla reitillä. Sitten seuraava oli tämmöinen talvijuoksu, Kuokkalan testijuoksu. Siinä sulkeessa uusi reitti, niin siinä Roope Koskinen on Strava-segmentin nopein juoksija. Ja sitten jo siinä välissä oli sitten vielä Kuokkalan kirmaisu sulkeessa 2019 reitti, niin käytännössä onko se sitten neljä erillistä tämmöistä segmenttiä vähän eri reitillä. Ja niin kuin tuossa videossa aikaisemmassa näkyy, niin siellä se lähtö ja maali on pikkasen vaihdellut. Siinä on myös muita tämmöisiä segmenttejä, muun muassa toi loppukirmaisu. Mulla on siinä vanhalla se KOM, eli King of the Mountain. Sitten siinä on myös tämmöinen talvijuoksusarja Eka Kilsa. Sitten siinä on se, onko se Leipomon mäki nimeltä. Se toki teki sitä reitistä vähän hitaamman kuin jos sitä ei olisi ollut. Ja oma arvioitana siinä meni ehkä 10 sekuntia sen mäen nousu, että sen verran kahtena kertaa kiertää, niin parikymmentä sekuntia ehkä vaikuttaa se niistun Leipomon mäki. Ja tuloksia löytyy, Tilastopaja sivuilta mun mielestä löytyy nämä varmaan kaikki, kun on virallisesti mitattu ja ollut. Harri Paalanen ainakin on mittaillut, en tiedä onko joku muu, mutta oli niin kuin marras, joulu, tammi, helmi, maaliskuu. Niin talvijuoksusarja nimensä mukaisesti oli kyseessä. Ja sieltä Kuokkalan koulun takaa Graniitti oli se väestönsuoja, missä oli pukeutumistilat. Saunakin oli usein, mutta koronan jälkeen sitten ei enää sauna lämmennyt. Mutta valitettavasti hautajaisia viitetään tapahtumalle, jos nyt sitten ei enää uudelleen jollekin yhtäkkiä keksitä, että kerätetään henkiin tämä, tai jatketaan. On ollut myös puhetta, että se olisi siirtynyt tuonne Hippoksen alueelle. Siellähän menee semmoinen pyörätie sen koko Hippoksen alueen ympäri. Siinä on noin 1,6 mailin mittainen, myös Keuruun mailina tunnettu reitti. Siinäkin voisi järjestää JKUC:n, mutta toisaalta nyt sitten toista vuotta on tämä Parkrun tuolla Mattilanniemessä järjestetty joka ikinen lauantai. Ahkeruudesta peukut järjestäjille, niin ehkä sitten sinne menee osa porukasta. Osa syy oli tämä, että ei ehkä toimitsijat jaksa niin järjestää. Toisaalta osa syy oli se, että osallistujamäärät koronan vuoksi selkeästi laski 5-60. Toki sekin toi jonkun verran, mutta alkuvuosina kyllä oli enempi juoksijoita kuin nyt sitten parina viimeisenä vuonna. Koronaharmi ja on tosiaan vaikuttanut tähän. On ollut paljon pakkasta, sen takia ehkä ei ole järjestetty. Ja tosiaan itse koronan vuoksi semmoista omaa varjotestijuoksua järjestin itselleni. Eli juoksin sen reitin suunnilleen silloin, kun se testijuoksu olisi ollut, eli kuun puolessa välissä. Silloin se pyrittiin aina järjestämään. Videoita löytyy YouTube-kanavalta multa 13 kappaletta. Välillä on kamera otsalla juossut, välillä tehnyt tai kuvannut muita, mutta löytyy paljon videoita, blogitekstejäkin sitten kävin katsomassa, niin 24 blogitekstipäivitystä löytyy,
Laitan tuohon linkit kaikki loppuun, niin jos on intoa, niin voitte käydä niitä katselemassa. Ainakin itse tykkäsin katsoa kuvia ja vähän tekstiä, että miten on minäkin vuonna juoksu kulkenut tai milloin on ollut minkäkin tyyppistä vammaa. Kymppiä pääsääntöisesti juoksin, mutta myös tuota 5 kilometriä. IK on hyvin tilastoinut omat järjestämänsä kilpailut, niin tähän laitan myös linkin, että sieltä löytyy kaikkien testijuoksu tulokset, mutta myös jos on peruttu, niin maininta, että pakkasen vuoksi tai koronan vuoksi ei ole järjestetty. Mutta tuota Kuokkalan tai talvijuoksusarjan, Keski-Suomen talvijuoksusarjan tämmöinen muisteluvideo tässä tämmöisen, niin kuin, tämmöisen lepopäivän lokakuisen keskiviikon kunniaksi. Sitten vielä kevennyksenä Intersportista ostetut uudet vetotossut. Juoksu jatkuu, elämä jatkuu, kun kengätkin on hankittu. Adidas Adios 8 vetotossut Intersportista 75€ puoleen hintaan. Baltsu voi vaikka kommentoida kenkämiehenä, onko hyvät kengät. Muuten niin videon tekoa ja muuten tosiaan niin hyvät illanjatkot katsojille ja perinteiset peukutukset. Jaksakaa käydä lenkillä tälleen vuoden synkimpään, no lähestyvään synkimpään aikaa. Peruskunto tehdään, itsekin tehnyt sitten tähän aikaan vuodesta. Morjesta juu!